Tervetuloa nyt ihan starttitunnille. Mä olen tänään Xenian paikalla, kun Xenia ei voi tulla, mutta minä olen Maria. Hauska tutustua. Maria sanoi, hauska tutustua. Nice to meet you. Joo. Puhutko, Anita, suomea, oliko tamilia? Anita. Mitä kieltä puhut? Anita, mitä kieltä puhut? Tamilia, suomia, englantia, mikä kieltä? Tamilia. Mm-hmm. Singalia, puhun englantia. Ja singalia. Okei. Okay. Ja englantia. Joo. Ja suomea. Nyt puhut suomea. Now you are speaking Finnish. Vähän suomea. Niin. Hyvä. Joo. Selvä. Hyvä. Me vähän katsomme, mitä opiskelit Xenian kanssa viime viikolla. Eli hauska tutustua. Anita myös. Mistä sä olet kotoisin? Mistä, Anita? Mä olen kotoisin Sri Lankasta. Joo. Kyllä. Ehkä voit kysyä minulta. Please ask me. Mistä Maria kotoisin? Joo. Kysy tämä. Avanko umulta kertoo, niin jäädä kyllä jäädä kyllä jäädä kyllä jäädä. Kiitos. Mistä sä olet kotoisin? Mä olen kotoisin Suomesta. Joo. No, mä olen suomalainen. Minkä maalainen, Anita, sä olet? Mä olen Sri Lankalainen. Joo. Hyvä. Srilankalainen. Lainen. Kun on kysymyksessä lainen, vastaus lainen. Joo. Hyvä. Ja missä sä asut? Mä asun Sri Lankassa. Joo, mä asun Sri Lankassa. Hyvä. Kysy minulta. Missä sä asut? Mä asun Turussa. Turku. Turussa asun... Suomessa. Joo, kyllä, Suomessa. Turussa. Joo. Turu on kaupunki. Niin. Joo. Missä kaupungissa, Anita, sä asut? Sri Lankassa. Kaupunki. Kalampu, Silavam. Missä sinä asut? Kalampu, Silavam. Miten? Se jo. C-O. Allo. L-O. B-O. Kolombosta. Onko näin? Yes. Kolombosta. Silabom. Is pieni kula. Joo. Joo. Okei. Okay. Sri Lankassa Kolombossa. Gideon, tervetuloa mukaan. Moi Gideon.
Onko Gideon siellä? Onko Gideon? Tällä mik ei toimi. Joo, mikrofoni on kiinni. Joo, no mutta ei se haittaa. Katsotaas. Ehkä tämä kysymys. Anita, haluatko muuttaa Suomeen? Haluatko muuttaa Suomeen? Ehkä Riku voi auttaa. Mm. Haluatko muuttaa Suomeen? Tämä tarkoittaa, että would you like to come to Finland? Joo. Haluatko muuttaa Suomeen? Muuttu sille. Haluatko? Mm. Virpamankin ja verratakin. Mä oon muuvan niin verran virpamankin. Yes. Mm. Kyllä. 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 Joo. Kyllä. Voi sanoa joo. Joo. Yes, tai sitten ei. Ei. Milloin? Milloin? Tänä milloin? Vuonna, ensi vuonna. Kahden vuoden päästä. Milloin? Milloin? இந்த வருஷமா நான் வர வருஷமா இப்ப வர போறீங்கன்னு மில்லோய் தன வோன்ன என்சி வோன்ன this year next year man this year month of kesäkuu kesäkuussa okei okay. Kesäkuussa joo joo Gideon sano jos sinä voit puhua please say us if you can speak. I will ask you also. Joo, hyvä. Ja me puhuimme jo tämä. Anita, onko sulla lapsia? Onko sulla lapsia? Ei. Ei ole. Joo. Ollut puolella kannakkaan. Joo. Ei. Joo. Ei. Mulla ei ole lapsia. Okei. Okay. Ei mulla. Ei ole lapsia. Joo. Joo. Oletko naimisissa? Mm. Oletko naimisissa, Anita? Ei. Ai, married kannakkaan. Ei. Joo. Ei ole. Ei. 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 En ole. Joo. Hyvä. Joo. Anita, hauska tutustua. Sinä muistat hyvin, mitä puhuitte Xenian kanssa viime viikolla. Nyt me otamme vähän aikasanoja, vähän numeroita. Tänään. Ehkä vähän asumista. Katsotaas. Me aloitetaan tästä. Maanantai, tiistai, keskiviikko, torstai, perjantai, lauantai, sunnuntai. Nämä ovat viikon päivät. Anita, joo, mikä päivä tänään on? Riku voi auttaa, jos tarvitsee. Mikä päivä? Sunnuntai. Kyllä. Tänään on sunnuntai. Tänään on sunnuntai. On sunnuntai. No, eilen ja
tänään ja laitetaan vielä huomenna. Huomenna, eilen, tänään, huomenna. Mikä päivä on huomenna? Nyt on maanantai. Kyllä. On maanantai. Joo. Maanantai. Mikä päivä oli eilen? Eilen oli lauantai. Lauantai, kyllä. Eilen oli lauantai. Joo. Nämä päivät tässä, maanantai, tiistai, keskiviikko, torstai, perjantai, ovat arkipäivät. Arkipäivät. Ja nyt on lauantai plus sunnuntai. Mikä aika nyt on? Lauantai plus sunnuntai. Viikonloppu. Luke tämä viikonloppu. Se on viikonloppu. Anita, you can, voit sanoa. Anita, you can read this. Viikonloppu. Viikonloppu. Viikonloppu, kyllä. Viikonloppu. Arkipäivät, work days. Viikonloppu, weekend. Joo. Hyvä. Okei. Sitten puhdistan tämän ja katsotaan vähän lisää sanoja. Minä kysyn, mikä päivä tänään on? Tänään on sunnuntai. Nyt on viikonloppu. Mutta jos minä kysyn, milloin? Milloin? Nyt ehkä Anita, milloin menet töihin? Milloin menet töihin? Aha. Anitalta lähti internet. Hän tulee ehkä kohta takaisin. No ehkä mä kysyn Riku sinulta, milloin sä menet töihin? Se maanantain. Menetkö vain maanantaina vai? Ja arkipäivänä. Joo, joka arkipäivä. Arkipäivinä. Yes. Joo. Yes. Kyllä. Milloin sulla on vapaa päivä? Viikonlopuna vapaa. Joo. Onko lauantai ja sunnuntai aina? Joo. Joo, ei ole normaalisti töitä viikolla. Joskus mulle ravintolatoita tuli, mutta kesällä ei ole ollut. Joo. Hyvä. Anita tuli takaisin. Hyvä. Internet-probleema. Oh, yes. Joo. Anita, milloin menet töihin? Töihin. Milloin menet töihin? Milloin menet töihin? When you go to work. Milloin menet töihin? Kyllä. Joo. Onko maanantaina, tiistaina? Mikä päivä? What day? Milloin menet töihin? Maanantai, tiistai, keskiviikko. Joo. Ja torstai. Perjantai. Joo. Hyvä. Perjantaina, maanantaina. When question is milloin? Milloin? Joo. Hyvä.
Milloin on vapaa päivä? Milloin Anita sulla on vapaa päivä? Vapaa päivä, 3 days. Lauantaina, sunnuntaina. Aha, joo. Lauantaina ja sunnuntaina. Joo, yes, viikonloppuna, joo. Kyllä, hyvä. Onko selvä? Onko selvä? Joo, ei. Onko selvä? Is this clear? Yes. Joo. Yes. Joo, joo. Hyvä, okei. Sitten kuukaudet. Anita, ehkä voit puhua kuukaudet. Voitko sanoa nämä? Tammikuu, helmikuu. Tammikuu, helmikuu, maaliskuu, huhtikuu, toukokuu, kesäkuu. Joo. Heinäkuu, elokuu, syyskuu, loukokuu, marraskuu, joulukuu. Hyvä, kiitos. Mikä kuukausi nyt on? Toukokuu. Joo, tai pian on toukokuu, mutta nyt on vielä huhtikuu. Ja next one. I didn't understand. Joo. Joo, which month is now? Joo. Joo, huhtikuu. Nyt on huhtikuu. Mikä kuukausi on, kun sinä tulet Suomeen? Anita, Suomeen. Kesäkuu. Onko Anita? Jopa varinkin kyllä. Yes, kesäkuu. Kesäkuu. Kesäkuu on. Ja sinä voit sanoa, minä tulen Suomeen kesäkuussa. Minä tulen Suomeen kesäkuussa. Hyvä. Tässä on vuoden ajat. Vuoden siis ajat, joo. Nyt on kevät. Nyt on kevät. Kesä. Kesä. Ja syksy. Vaikka autumn or fall. Ja kesäkuussa, Anita, sinä tulet Suomeen kesäkuussa. Onko kevät, kesä, syksy vai talvi? Kesäkuussa. Onko kevät? Onko talvi? En irkkaan kesällä. Summer lana veillä tän rikon. Summer. Kesä. Kesä. On aurinko paistaa. Kesä. Aurinko paistaa kyllä. On kesä. Se on hyvä aika tulla Suomeen. Joo. Hienoa. Hyvä. Kiitos. Katsotaan, onko meillä vielä täällä. Täällä on kuukausi, tammi, helmi, maalis. Kysymys, milloin? Milloin? When? Milloin? Anita, milloin on sinun syntymäpäivä? Birthday? Syntymäpäivä, milloin?
Milloin on sinun syntymäpäivä, Anita? Mun on birthday pannukkaan. Man toukokuussa. Ahaa. Okei. Okay. Joo. Toukokuussa. Sama minulla. Toukokuussa. Pian. Pian. Soon. Pian. Toukokuussa. Joo. Joo. Yksitoista. Ahaa, 11. päivä. Joo. 11.5. Joo. Toukokuussa ja keväällä. Keväällä. Toukokuussa keväällä. 11.5. Hyvä. Paljon onnea 11.5. No parannan vartti, kun tullaan. Kiitos. Hyvä. Kiitos. Joo, hyvä. On vielä aamu, päivä, ilta, yö. Tämä on vuorokausi. Vuorokausi on... Oh, moment. Vuorokausi. Onko toukokuussa Marjalla myös? On. Mistä sä muistat? Joo. On, on. 4. päivä. 4. päivä. Joo. Kyllä. Joo. Vuorokauden ajat 24 tuntia. Aamu. Aamu ja päivä. Daytime. Päivä. Ilta. Evening. Mm. Ja yö. Yö. Mun piti kirjoittaa englanniksi se. Joo. Mikä nyt on? Mikä nyt on Sri Lankassa? Onko aamu, päivä, ilta, yö Sri Lankassa? Ilta. Aha. Ilta. Nyt ilta. Joo, Sri Lankassa on nyt ilta. Joo. Suomessa on päivä. On päivä nyt. Meillä on myös Gideon tuolla mukana. Hän on Nigeriassa ja Nigeriassa on myös päivä tällä hetkellä. Joo, hyvä. Kiitos. Katsotaanko vielä. No ehkä mä voin kysyä, Anita, milloin sinä heräät? Heräät. Heräät. Milloin sinä heräät? Milloin sinä heräät? Aamulla, päivällä, illalla, yöllä. Aamulla. Kyllä. Herään aamulla. Joo. Milloin sinä olet töissä? Milloin olet töissä? Aamulla, päivällä, illalla, yöllä. Aamupäivällä. Aamupäivällä. Hyvä. Hän olet opettaja. Joo. Hyvä. Joo, olen töissä aamupäivällä. Milloin sinä nukut? Milloin sinä nukut? Illalla. Joo. Yöllä. Yöllä myös, kyllä. Illalla ja yöllä. Kyllä, hyvä. Matthew, tervetuloa. Moi Matthew. Haluatko puhua? Do you want to speak also?
ei vielä. Katsotaan ehkä kohta. Hyvä. Tässä oli vähän sanoja meille ja ehkä me voimme nyt, minä etsin yhden dokumentin täältä vielä, otetaan aamupäivä, ilta, mitä me puhumme, eli täällä minä jaan teille. Vähän tervehdykset, greetings. Anita, mitä kuuluu? Mitä kuuluu? How are you? Mitä kuuluu? Hyvä, kiitos. Hyvä. Kiitos. Hyvä, kiitos. Joo. Kyllä. Ja mä oon Marja. Mä oon Marja. Okay. Kuka sä olet? Mikä sinun nimi on? Mä oon Marja. How about you? Minun nimi on Anita. No niin, hauska tutustua. On Anita. Joo, hauska tutustua. Ja nyt kun me jo tapasimme, voi sanoa myös esimerkiksi kiva nähdä. Kiva nähdä. Hauska tutustua. Kiva nähdä. Kiitos. Kiitos. Me voimme puhua myös. Kiitos. Ja jos minä annan sinulle nyt, mitä minulla voisi olla, ehkä minulla on tässä vettä, minä annan sinulle, ole hyvä, ole hyvä. Ehkä annan, ole hyvä. Kiitos. Joo. Kiitos, kiitos, ole hyvä. Kiitos. Kiitos. Joo. Kiitos. Ole hyvä. Kiitos. Joo. Joo. Jos minä autan sinua esimerkiksi, I help you, sinä sanot kiitos. Joo. Then I can say, ei kestä, ei kestä. You are welcome. Se on. Ei kestä, joo, mutta normaalisti. Ole hyvä, kiitos. Ole hyvä, kiitos. Joo. Nyt me voimme lukea pari dialogia. I will change Raisa to your name and you can read with me this dialogue. So, hey, hey Anita. No moi, mitä kuuluu? Kiitos, hyvää. Entä sulle? Kiitos, hyvää. Kiitos, hyvää. Ymmärrätkö dialogin? Ymmärrätkö? Ymmärrätkö? Do you understand this small dialogue? Ymmärtää. Kyllä. Kyllä, joo. Joo. Yes. Hyvä, joo. Joo ja ei. Joo. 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 Ei. Joo, myönteinen. Ei kielteinen. Kyllä, joo. Terve, terve Anita. Onpa kiva nähdä sua. Samoin. Miten menee? Miten menee? Kiitos. Ihan hyvin.
Hyvä, kiitos. Ymmärrätkö tämän? Ymmärrätkö? Understand. Riku voi auttaa. Okei, joo. Hyvä. No moi Anita. Moi, mitäs kuuluu? Mitäs tässä? Entäs sulle? Ei mitään erikoista. Mitä tämä tarkoittaa? Mitä tämä tarkoittaa? Ei mitään erikoista. Joo, ei mitään erikoista. On neutraali. Mitäs tässä? Nothing special. Ei mitään erikoista. Nothing special. Joo. Joo. Miten menee? Hyvin, kiitos. Hyvä. Hyvin. Joo. Miten menee? How are you? How it goes? Hyvin, kiitos. Joo, hyvä. Haluatko kysyä? Do you have any questions? Haluatko kysyä? Is this clear? Onko selvä? Joo. Kyllä. Joo. Hyvä, kiitos. Joo. Joo. Ja nyt on pieni probleema. Minä teen jotakin ei hyvää. Ei minä ehkä jotakin sanon väärin, sanon huonosti. I say something wrong or something. Minä sanon anteeksi. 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 Sorry. Anteeksi. Sorry. Joo. Mitä sanot? You can answer me this. Ei se mitään. Ei se mitään. Sad. Anteeksi. Joo, joo. No problem. I forgive you. Ei se mitään. Saat anteeksi. It is all right. Saat anteeksi. Olen pahoillani. This is same, but this is a little bit more difficult to pronounce. Olen pahoillani. Ei se mitään. I recommend to use anteeksi. Anteeksi. Se on hyvä. Mutta if you hear this, this means same. Hyvä. Okei. Okay. Joo. No, joo, lue vaan. You can read. Olen pahoillani. Joo. I'm sorry. Joo. Ei se mitään. Ei se mitään. No problem. Ei se mitään. Okei. Joo. Nyt me katsoimme aamu. Voidaan katsoa täältä vielä nämä päivät. Täällä oli. Aamu, päivä, ilta, yö. Aamu, morning, daytime, evening, night. Mitä sinä sanot aamulla? Mitä sanot aamulla? What you say in the morning? Huomenta tai... Joo, you can... Anita, voit sanoa tämän.
This is question, mitä sanotaan aamulla, what you say in the morning. Huomenta, good morning. Huomenta. Huomenta, Anita. Huomenta. Huomenta, joo. Päivällä. Anita, päivää. Päivää. Joo. Päivää. Kyllä. You can say also hyvää päivää. Hyvää päivää. Hyvää päivää. Joo. Joo. What do you speak? Mitä puhut? Päivää. Hyvää päivää. Päivää. Joo. Illalla. Anita, iltaa. Hyvää iltaa. Iltaa. Joo. Kyllä. Ja kun sinä menet nukkumaan, illalla menet nukkumaan, minä sanon sinulle hyvää niin. Ilta. Joo. Voi sanoa hyvää iltaa tai good night. Joo. Hyvää yötä. Nuku hyvin. You can read last one also. Nuku hyvin kaunita unia. Sweet dreams. Kauniita unia. Sleep well, sweet dreams. Hyvää yötä. Nuku hyvin. Kauniita unia. Joo. Hyvä. Kauniita unia. Joo. Ja kun on viikonloppu, me puhumme hyvää viikonloppua. Hyvää viikonloppua. Joo. Mikä päivä nyt on? Mikä päivä tänään on? Sunnuntai. Mitä puhut sunnuntaina? Hyvää viikonloppua. Kyllä. Hyvää viikonloppua. Joo. Hyvää viikonloppua. Joo. Kun ystävä tulee sinun kotiin, kun ystävä tulee sinun kotiin, you have guests in your home. Mitä sanot? Tervetuloa. Tervetuloa. Joo. Tervetuloa. Kyllä. Hyvä. Tervetuloa. Anita, tervetuloa Suomeen. Anita, welcome bandanga Finland. Tervetuloa Suomeen. Joo. Ja kun me lähdemme pois, hei, nähdään. See you. See you, joo. Nähdään. Mitä sinä sanot, kun menet pois? What you say when you go away from some place? You can select all are okay. Which one you like most? Nähdään. Nähdään pian. Nähdään pian. See you soon. Joo, nähdään pian. Joo. Palataan. This is in work context more usual. When you want to come back to this issue, you are not ready with something. Palataan. We will continue this later. Palataan.
Palataan asiaan. Mm. Mm, palataan asiaan. Onko Riku tavallinen töissä? Yeah. Joo. Se on. Soitellaan. Soitellaan. Let's call. Soitellaan. Joo. Mitä sä, Riku, käytät näistä? Palataan asiaan. Soi. Mm. Jos moikka kuomisen viikon lopu. Joo. Joo. Kaikki. Nähdään viikonloppuna. Nähdään tai viikonloppuna. Joo. Hyvä. Hienoa, kiitos. Anita, onko sinulla Instagram? Yes. Joo. Jos sinulla on Instagram, niin meillä on täällä paljon näitä samoja fraaseja, jos haluat, niin täällä on, minä voin soittaa esimerkin. Melkein joka päivä, nearly every day we put one more, mutta nyt minä laitan tämän uudestaan, niin minä saan äänet. Missä se on? Esimerkiksi tämä vaikka. Nähdään huomenna. Nähdään. Tosi. Nähdään huomenna. Nähdään. Mitä hän sanoi? Nähdään huomenna. What it means? Nähdään huomenna. See you tomorrow. Joo, see you tomorrow. Joo. Ja jos haluat harjoitella suomea, niin joka päivä, ei 100% joka päivä, mutta tänne meidän Instagramiin tulee sanoja ja yksi kerta viikossa tulee animaatio myös. Me olemme melkein valmiita, mutta minä annan vielä Anita kotitehtävän. Saat kotitehtävän numerot. Tunnetko sinä numerot? Homework numbers. Do you know? Okay. Joo. Osaatko laskea? 1, 2. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okei. Bravo. Hyvä. Hyvä. Täällä on vähän lisää numeroita ja these are, tämä on 1, mutta ensimmäinen, first, second, third, not in, ja aha, nämä ovat vähän huonosti, katsotaanpas tuolta meidän nettisivuilta, niin ne ovat siellä oikeassa järjestyksessä, niin näytän vielä, this is homework, little bit practice, odotas vähän sen. Täällä on numerot, niin ensimmäinen, toinen, kolmas, neljäs. Ja sinun syntymäpäivä? Yhdestoista. Kyllä, 11. Do you remember month? Yes. Toukoku. Vedimon. Toukoku. Joo. Mm. Joo. 11. toukokuuta. Kyllä. Minun syntymäpäivä. 4. toukokuuta. Kyllä. 4. toukokuuta. We have quite near birthday. Joo. Ja täällä on vähän lisää longer numbers ja kotitehtävä, Anita, practice to say, mikä sinun puhelinnumero on? Mikä sinun puhelinnumero on? What is your phone number? Ja here is maybe 07. Joo. Monesko päivä
tänään on? Monesko päivä tänään on? Riku, ehkä sä voit auttaa. Monesko päivä tänään on? Monesko päivä tänään on? Kahdeskymmenes kolme, onko niin? Kyllä, joo. Kahdeskymmenes kolmas. 23. Mitä kuuta? Huhtikuu. Joo, 23. huhtikuuta. Niin nämä numerot voit harjoitella. Täällä on apua. Vähän harjoitella. You don't need to know all, but check what you can. Joo. Vähän katsotaan vielä numeroita ensi viikolla. Kiitos. Kiitos Anita ja Riku. Oppitunnista Gideon on siellä, kuuntelee. Ehkä ensi viikolla voit puhua myös. Mm-hmm. Joo. Hyvää viikonloppua. Vielä on viikonloppu. Hyvää viikonloppua. Kiitos, moi. Joo, Anita, hyvää viikonloppua. Kiitos, hyvää. Hyvää viikonloppua. This one. Viikonloppua, hyvää. Kyllä, ja sitten vielä etsin täältä tämän viimeisen. Nähdään, nähdään. Moikka. Moikka. Hei hei. Palataan. Palataan. Joo. Palataan. Moi moi.